Ja kaksi tällä hetkellä nopein. Tiurinimi Pertti 323, 102,3 kilometriä tunnissa, aika 10.789. Seuraavat, eli on nämä niin kutsutut maastoajoneuvot. Tässä on pojat lystiä sitten. Nimiä ei ole, osannot ei ole, mutta toinen auto on sininen ja toinen on vihreä. Kummatkin on yhtä hyvin haalistuneita. Let it roll. Ei jumala. Joo, Koivuranta Juha-Pekka on toinen ja Kantola Jukka on toinen. Auto sama. Kantola, älä voita. Jussi kepitää. Hyvä Jussi. Hyvä. Keskinopeus 60,1 kilometriä tunnissa, aika 17.918. Koivuranta Juha-Pekka, Land Rover 66, 58,1, eli hävisi 2 kilometrillä tunnissa, aika 18.31.